katsotaan ne pelisäännöt kaikki niin kuin yhdessä heti ja ne tavoitteet, tutkitaan oppilaan ja oppilaitoksen kanssa. Katsotaan tietysti, vaikuttaa siihen meidän tekemiseen hirveästi, että mitkä ne tutkinnon perusteet on, mistä me koko homma lähtee liikenteeseen. Ja niitähän me lähdetään sitten niin kuin sitä asettamaan tavoitteet ja se tavoite olisi kaikille selvä. Me mennään kohti sitä yhtä tavoitetta niin kuin yhdessä ja opiskelija kokee semmoisen, opiskelija saa sen tuntuman sinne, että hei, hän on osa tätä porukkaa ja hän on niin kuin yhdessä näiden ammattilaisten kanssa täällä mukana. Niin kuin omankin kokemuksen kautta oppinut, niin kuin sen oppinut tuossa muutama vuosi taaksepäin, että ne kaikki ne myös ne pienet yksityiskohdat, että ei tehdä olettamuksia, että mä en niin kuin saa, se työnantajapuoli ei saa niin kuin odottaa, että oppilas tietäisi tavallaan niin kuin mitään. Se lähtökohta pitää olla se, ihan niin kuin tulisi uusi työntekijä, jolle pitää oikeasti kertoa, miten meillä toimitaan, mikä on prosessi, miten meillä on tapana kohdella ihmisiä. Meillä on muuten sitten tämmöinen sopimus, että me sanotaan aamulla kaikille huomenta. Niin mun mielestä tämä on niinku se kaikkein tärkein, että semmoinen suoruus ja rehellisyys ja taas se semmoinen niinku vuorovaikutteisuus siinä heti siitä alusta saakka. Mun siinä niinku ohjaajan ominaisuudessa pitää pystyä koko ajan niinku reagoimaan siihen, että joku opiskelijoista on paljon nopeampi oppimaan, toinen on hitaampi. Silloin mun pitää pystyä niinku eriyttämään sitä mun tekemistä suhteessa heihin. Se on tosi tärkeää, että mä jotenkin sovitan itseäni siihen tilanteeseen tai kuka meillä sitä tilannetta ohjaa tai johtaakaan. Että pyritään löytämään, että minkälainen oppimistapa kullakin oppilaalla on. Vaikka me pyrimme vahvistamaan ja antamaan uutta suuntaa tai vahvistamaan, totta kai ottaa huomioon sitten, mikä on jo oppilaan oma persona ja se tapa vastaanottaa sitä informaatiota ja sitten ehkä myös jäsentää sitä. Toisille sopii se, että annetaan tiukkoja tehtäviä. Toisille taas sopii se, että se annetaan aika, niin kuin, aika avoin kysymys niin sanotusti siihen, mitä hän voi lähteä niin kuin improvisoimaan ja tuottamaan siihen sitten vaikkapa sitä materiaalia kohti sitä esitystä. Niin tärkeintä kuitenkin on se, että se tilanne on oikeasti autenttinen. Me emme lähde siinä ohjaustilanteessa pyri siihen, että me jotenkin niin kuin oppilaat otan huomioon, mutta ei niin, että teemme opiskelijoiden ehdoilla, vaan opiskelijat pyritään saamaan niin kuin siihen imuun, että miten nämä ammattilaiset täällä toimii. Ja mä oon monilta opiskelijoilta tässä vuosien varrella kuullut sen, että on mahtava, kun he toimii niiden tanssijoiden tai näyttelijöiden kanssa, niin oppia tavallaan heiltä koko ajan niitä uusia niin kuin tapoja oppia ja käsitellä asioita. Jos on kysymyksessä sellainen tilanne, että meillä on opiskelija jossakin produktiossa mukana. Ja se tulee harjoitusvaiheeseen ja se tähtää ensi iltaan ja siitä tulee sitten esityksiä vaikka 20 kappaletta. Että olisi vaikka näin pitkä jotenkin se jakso. Harjoitusten myötä on täysin mahdollista, että opiskelija niin kuin omalla tekemisellään niin kuin ansaitsee myös niin kuin aika paljonkin lisää vastuuta. Ja että jos mä oon lähdetty siitä, että se on niin kuin tämän kokoinen se osa siitä esityksestä, niin se saattaa olla niin kuin tämän kokoinen siinä lopputuloksessa. Ja tämmöisiä niin kuin kaaria on ilokseni ollut tosi monta niiden monien opiskelijoiden kohdalla. Niin kuin, että se on ainakin niin kuin yksi, missä tavallaan sitä vastuuta voi niin kuin lähteä tulemaan selkeästi lisää. Palautteen anto opiskelijalle on ihan ensisijaisen tärkeää sen kehittymisen kannalta ja sen koko prosessin ymmärtämisen kannalta. Ja tämä on, mä sanon, että onneksi tämä on niin kuin jotenkin meidän alalla aika helppoa tämä palautteenanto, tai se on niin kuin selkeä, se on rakentunut ja rakennettu jo siihen niin kuin harjoittelusysteemiin ja siihen kaikkeen mukaan. Pääsääntöisesti tilanne menee niin, että aamulla alkaa harjoitus jotakin esitystä varten, sitä harjoitellaan vaikka se 6 tuntia, josta viimeinen puoli tuntia on automaattisesti, oli siellä opiskelijoita tai ei, on palautteen osuus. Käydään läpi tavallaan sen päivän, miten tämä on mennyt, mitä me huomenna lähdetään tekemään, mitä sun pitäisi ehkä, niin kuin, mihin pitää erityisesti kiinnittää huomiota, kun siirrymme seuraavaan asiaan tai seuraavaan kohtaukseen. Ja totta kai myös se palaute on myös niin kuin ihan jatkuvaa ja välitöntä ihan sen harjoituksen ja tekemisen kesken. Ollaan tehty vaikka 5 minuutin pätkä jotakin asiaa, se käydään jo sitten läpi. Ja sitä palautetta annetaan, se koreografi antaa sen palautteen myös niille ammattilaisille, mutta myös ja ennen kaikkea tietysti sitten sille opiskelijalle. Eli tämä on niin kuin aika luonteva meidän alalla, että se on jatkuvaa se palaute. Ja siihen myös niin kuin totutaan ja sitä niin kuin
halutaan ja se on sen kaiken kehittymisen ja eteenpäin menemisen niin kuin edellytys.